me mennään? Ei. Ei mennä kalaan. Ollaan Vallan kanssa menossa marjastamaan. Alkaa olla syys-lokakuun vaihde. Tää vuosi on ollut jotenkin poikkeuksellisesti suosiollinen karpalolle. Merikoira Vallakin on ihan ihmeessä, kun täällä on semmonen aallo. Kas nää, miten toi maihin nousu yli. Kyllä paljon noita karpaloita. Ne on kuin punaisia viinirypäleitä. Ei ihan niin isoja, mutta melkein. Tällainen pieni suoläämpäre. Ja tässä on varmaan useampia litroja näitä. Tämä karpalo on tämmöinen jännä köynnöskasvi. Se on tämmöinen ohut runko, pieniä maata pitkin meneviä versoja, joissa on sitten tämmönen mahtava hedelmä. Melkein kuin nämä marjat olisi tuossa vaan irtonaisina ton rahkasammaleen päällä. Tuleeko hyvin karpaloita nyt? Mitä? Eikö ole hyvin karpaloitavalla siellä? Onko? Onko? Mitä? Näillä saarillahan on myös hillan lehtiä näkyy paljonkin noissa suolämpäreissä, mutta ani harvoin siellä on yhtään hedelmää. Et joku tässä ilmastossa on semmonen, mikä ei suosi sitten sitä hedelmän tekoa. Mitäs se Valla tykkää tästä saalista? Joka on Valla nähnyt jotain, mitä minä en ole nähnyt, koska se vähän tuossa murahtelee. Voisi olla saukko. Niitä on ihastuttavasti näkynyt viime aikana. Meidän saunan vierestä luikki yksi iso saukko tuossa pari iltaa sitten.